Täällä Joroisissa ollaan. Lähettiin kuule ihan Jopolla Varkaudesta. Tai ei nyt ihan koko matkaa kyllä, mutta tultiin linja-autolla ja sitten lähetin tuossa keskustasta pyöräille. Pysähdyttiin tähän johonkin kartanogolfin lähellä olevaan johonkin frisbeegolf-rataa alueelle ja tuolla on sitten tommonen ihan jopa joku ihan mäki ja joku kuntoportakin tuolla. Se näkyy tuolla noin kaukana jossain. Ja täällä on sitten tämmönen, missä voi levähtää ja löytyy jopa vessat ja kaikki. Mutta pidämme mietintätaukoa ja ihmettelemme, että minnepä me niin kuin jatkamme tästä, kun pitäisi löytää se ulkoilureitti, missä pystyy pyörällä sytkyttämään. Voi tulla jännä paikat. Ruskeeta on vesi. Suoperäistä. Kiekot sinne ensimmäisenä tietenkin lentää. No. Tämmöstä polkuomia niinku tärryytellään. Tuossa olisi rispi-reikä. Tuossa joku korja. Ei se ehkä näy tässä videolla, mutta mielenkiintoinen tuonnista kiivetä. Aikamoista rynkytystä on välillä, mutta jopo kestää. Siinä onkin kiekonheittopaikka ja tuossa on harja, missä voi sitten, millä, eikä missään, tai harja, jolla voi sitten pyyhkeä se. No persaustakin voi pyyhkiä, mutta sitä alusta mistä heittelee, jos laittaa kivenmuruset. Onneksi täällä on vähän tämmöisiä varjopaikkoja kanssa. Nätit on maisemat. Kartanogolfi lampaat. Niin, siinä on hyvä olla kuule varjossa. Mää. Niin, tää reitti menee tästä kartanogolfin kohdalta. Meinaa vähän puuskuttaa. Näitä mäkiä on täällä yllättävän paljon tällä reitillä, ei jos uskonutkaan. Mutta kuntoilu kannattaa aina. Niinhän se Jyön Dönnerkin sanoi. Siellä on se mäki. Täällä on sitten meillä lepopaikka. Ei ole onneksi kuitenkaan se viimeinen lepopaikka. Tässä on hyvä juo vissyt. Polkusen kuin kapeen. Ensi oli niin mäkeä, mutta nyt on niin kapeeta ja pudotusta aika hyvin molemmin puolin. No, ei kun eteenpäin sano mummo lumeessa. Pitää talluttaa kun on niin jyrkkä alamäki. On mennyt puuta pääsuun. On perkele. Tietenkin roksella olla liikenteessä, niin ei ole ihan parhaimmat kengät. Totta kai näillä mennään. Ja sieltä tullaan. Täällä luonnon helmassa nautimme eväitä ja olutta. Ei tää olutta. Tää on olutta megafurkea. Mölö vai miksi sitä pitäisi sanoa. Ihan hauska reissu. Vaikka ei olla ihan varmoja, että ollaanko me oltu oikealla reitillä, mutta luonnossa silti ollaan tarvottu ja menty ja pitää mennä vielä kokeilemaan tuohon suuntaan katsoa yksi reitti, että päästäisikö me sinne toiselle puolelle, että ollaan me ainakin yhdellä oikealla reitillä jotenkin oltu. Mutta kun se pitäisi olla semmoinen vähän niin kuin laajempi, mutta pitää olla seikkailun mieltä. Ei se ole niin vakavaa. Niin vaikka välillä eksitäänkin. Niin, se kuuluu elämään. Että kun ollaan oltu luonnossa, niin se on niin se tärkein asia. Tää reitti on kuitenkin periaatteessa pelkkää tätä vihreätä mettää, niin ei se on niin vaarallista. Ja kuvasta kuvaa. Tuollainen legendaarinen muistokuva päätyi digikameralle. Näin. Ja löytyyhän tämä maasemapaikka, kun löydettiin vähän se oikea mutka. Ei tää nyt mikään ihmeellinen. Tuolla on jossain jo kartanogolfin länttiä ja
Tuolla kaukana jossain jo vähän näkyy lätäkköä. Tuolla. Onhan tää nyt ihan hauska. Mukava, kun täällä on kuitenkin näitä pöytiä tämmöisiä, niin voi evästellä, mutta aika tämmönen mettäkierros. Ei oikein mitään näe, paitsi jyrkkää alas ja periaatteessa Joronen olisi voinut vähän raivata puskia, niin olisi voinut nähdäkin jotain tuossa matkan varrella muutakin kuin vaan hiekkaa ja kiviä ja juurakoita ja muuta, mutta tulipa ainakin kuntoiltu. Mutta tämmönen kiva kivi löytyi tuosta polulta, otin muistoksia. En tiedä oikein mikä kivi tää on. Mutta kivat muodot siinä on ja värit, niin pitää tarkastella kotona. Se on sota, kun tuolla pörisee lentokone. En tiedä missä se pörisee ja tuolla paukkuu kun on ampumarata. Niin tää on melkein kuin sodassa olisi. Tämä kohta varmaan ollaan. Ja tuolla on sitten se. Mä tuolla täällä. Täällä on kuntoportaat sitten. Ja sitten se hyppyrikin on vielä. Näpäs kovaa siitä vähän. Tuolla on se ampumarata. Ja missä se oikein röpöttää se lentokone? Tässä on ne kuntoportaat sitten ja tuolla on sitten se mäki. Katsotaan, tuo. Se hyppyri. Tämmönen paikka tämä ja tuolla on sitten tommonen grillauspaikka. Kyllähän täällä kelpaa savustella. Takakontissa ollut, että eikö mulla enää siellä olekaan, kun vitsikö olisi lusikkaa. Onko sulla Silos ananasta, no ei ole lusikka. Ryystät vaan siitä. Ja nyt sitten kohti Varkautta lähimme polkemaan. Pitäis vielä kerätä Raatopänninkin kanssa reenaamaan, mutta katsotaan. Tää niin sanottu tupettaminen kautta päiväkirjan tekeminen vielä hankalaa. Tuossa meni autoja vaikka mitä ja silleen, mutta olemme tässä Lehtoniemessä Varkauden puolella. Tuossa kuvan siis oli tuoretta asfalttia, mikä oli helvetin hieno homma, eli oli kevyttä polkea. Mukava reissu. Mutta kyllähän se vähän ruppee persettä puuduttaa ja tälleen, mutta hauska oli käydä muualla kuin täällä Varkauden lähiseutu metiköissä ja tälleen. Sanoisin, että ei toi luontoreitti nyt ole mikään semmonen, mikä kannattaisi niin lähteä toista kertaa. Tai mä suosittelen ehkä se toinen luonnonpaikka olisi, mutta siellä ei saa pyörällä mennä. Se on semmoista aluetta. 27,6 kilsaa on nyt ajeltu polkupyörällä ja vielä tässä on vähän matkaa ajettavaa. Aika hyvä reissu tässä tullut tehtyä. Että pitää olla ihan tyytyväinen. Vaikka on vähän fibromyalgia eli nivel kautta lihas kipuja ja semmosia, niin kuitenkin pystyy tämäkin homman tekemään. Että. Siellä on Soisalon liikenteen bussit ja rekat siellä. Ja Joutenlahtihan me saavumme, että Ratakadulla. Ei kun Rajakatu, vaan mikä? Rajakatuhan tää on. Ratakatu on ihan muualla. Mutta sen pituinen retki tämä. Tulipahan tehty. Pistähän kommenttia tai jotain ja semmoista, jos jakso katsoa koko video.